Morjensta. Joko arvaatte, missä ollaan? No kallavesnäättelyä sitä tultiin. Töistä läksi ja tuli venneitä kahtelemaan tänne. Saatte työkkiin nähdä nyt venneitä vähän. Lähettään tuonne sisälle, toivottavasti siellä olisi eniten niitä venneitä. On täällä kalaravintola, on siellä on muikkuja ja voissa paastettuja. Minä olen syönyt kyllä muikkuja tänään. Ja makkarata on kojuu. Tänne on ilmanen piäsy. 6 € on parkkimaksu, mutta ilmanen piäsy. Käykkihän työkki kynnylle kykenevä. Mutta palaan tähän. Joo, nythän sitä päästiin sisään. Kajakia on siinä. Ja suppilaotto heti ensi töiksi. Messu tarjous 199. Paljonko se kantaa? 100 kiloa. Meikäläisen nikkaan tässä. Tuossa olisi vielä isompi, 130. 140 kiloa kantavuus. On. Tässä on 2 istuttavaa kajakki. Päässö on varmaan hyvästi. Venerolla. Aika hieno. Vene ajetaan tuohon kyyttiin. Vinssillä vissiin saa molempiin suuntiin, niin se menee kulma vaikka tasaamaan. On mielenkiintoisia vehkeitä. Joo. Nyt löydettiin tämmösiä mökkilämmittimiä. On kulma jossain vennessä. Se kuuluu ihan lämmintä puhalusta. Näitä on monen kokoisia. Tuossa on vähän pienempi. Aurinkopaneelillakin asti saa. Ja niillä saapi virran tähän. Ei oo virta syö. Polttoaineen, no dieselillä tai valo, oliko se valopetrolla? Joo, tää silläkin voi käyttää. Joo. Paljonko se oli se tuntikulutus? Tässä on 3,8 desiä ja tässä on 2 desiä. Tää on 2 kilowattia ja tämä on 3,8. Ja no niin. Se on niinku maksimiteholla. Joo, eli tuota, niin 3,8 kilowattia oli lämmitysteho ja oliko 2,9 desiä? 3,8 desiä. Niin 3,8 desiä tuntiin viepi polttoainetta. Ei oo pahaa syöpä. Lämpöä tullu. Tuolta, tuossa on vissi joku yksi malli vielä siinäkin. Tämä on semmonen kannettava. Elikkä tämän voi elikkä tuo on samanlainen kuin mulla mökillä saanassa se kaasulla. Kyllä. Mutta tämäkin toimii dieselillä. No niin, näkyy. Tässä on tankki ja täällä on sisällä akku. Ja tuota, tästä vaan pannaan käyntiin. Ja lämmintä ruppe. Tuohon voi ottaa pilikille mukaan. Kyllä. Minkä hintainen on tämmönen? Tämä on noin 2 tonnia. Joo. No, ei ole akku paikallaan nyt, mutta tästä ladataan sitten. Tässä on useitakin pistokeja. No niin, näkyy olevan, joo. Tuolta voitte käydä tuolta sivulta kahtomassa lisää löytyy. Tirsta, sieltä löytyy veneen lämmittimiä on myös. Onpa jänniä vehkeä. Kyllä, kyllä. Tämmösiä moottoreita löytyy. Mini 3-3. Dieselmoottoreita 3-pyttysiä. On täällä vaikka mitä, eihän minä kaikkea teille kuvaa täältä, mutta jotakin aina sieltä täältä. Täällä on niin paljon osastoja, että käykköhän työkahtomassa itse kukaan kynnelle kykenee. Siinäkin on taas noita suppilaatoja. Sähköperään moottori. Pienempää ja isompaa meillä tulee. Jossain harvassa tilanteessa kommee puuvene. Mutta se on kyllä ihan tärkeä. Harvassa vedestä pitää sitten huolehtia eniten olla. Kommee puuvene. Vesillä käymätön. Akkuna tuonne, niin siellä pitää olla 4 kappaletta. Kuvataan vielä tätä hienoa venettä, kun on upea.
Minä laitan tähän kuvaan, YouTubessa on tämän tekovideo löydetty sieltä. Siinä se on ihan muottina ja minä laitan linkin tähän, niin sieltä löydätte sitten. Voitte käydä kahtomassa tämän tekemistä. Joo, tämmösen kai, että minä sitten ostin, jos se Eurojaskan voitto tulee. Näyttäis olevan ihan meikäläisille sopiva vene. 7.30 Västrää. Justin. On perhana hieno peli. Onko se 80 000? Kyllä tämmösen voisi laittaa sitä. Saako tällä käydä sisään? Saa. On niin hienon näköinen. Käyn vähän sisään. Messutarjous. 79 900. Ei nyt satu olemaan pientä rahaa. Ei voi ostaa tätä. Herra varjele. Kyllä kai tällä passos uistella. Mahtavan näköinen peli. On pöytteen ja vaikka mitä. Varmaan iso moottori. 200 merkuri on se asiassa. Aika möhkö. Täällä on sitten tämmönen vähän pikaliippari. 610. Siinäkin on varmaan 200 perässä. Eiku 150 on vasta siinä. Se on pienempi. Terhi vani 480. Kabin. Sekin on siistin näköinen tieltä. Siinä on tämä keolahytti. Tai keskihytti, mikä tämä on. Tältä voisi heitellä uistinta sitten tieltä. Siellä on silvervenneet. Alumiinisia. Sauna on täällä, nätti sauna. Tuolta näkyy ulos. Joo, sieltä ei näy tätä ulukkoa, en näe sisälle sinne saunaan. Se on tuommoinen jännä lasku. Hieno oli tuokin. Joo. Nyt löytyy tämmösiä pienempiä. Kuopion venevälitys Oy. Kuopionvenevälitys.com löytyy näköjään venneet. Liplaplaituri on siellä. On siinä... Tuollahan on jonnillainen potski täällä. Taittaa olla aika ison näköinen paatti. Herra varjele. Pitäisikö se tämä kuitenkin niin ostaa, jos se Eurojaskan piäpotti tullut? Onko tässä isompi moottori? On, teillä on kaksi katoja. 275 on myllyä siellä. On mahtavia peliä. Isoja on venneet. Nää pitää käydä kysymys, onko mä käydä sisällä tulla vennessä. Oottakaa vähän. Joo. Tultiin kahtomaan. Tämän näköinen on tämä tätä sisältä nyt. Perkele, kun mennään haastatellessa tässä näitä immeisiä. On nämä isoja ja hienoja patskeja. Ei tämäkään hassumpi. Ne on käytettyjä, mutta ihan siisti kuntoisia. Kuopion veneen välityksestä löytyy. 86,5 on hintasi. 2x175 moottorin. Kyllähän tuollakin passas pörryt. Ja tuossa oli se 300.
No pitää lähteä jatkamaan, mitä muuta teillä on nyt. On vielä joku osasto tätä kiertämättä. Joo, täällä on näköjään supermoto. 50 mopo. On se mopo kiva muuttu. Vaikka on mullakin tämmönen, oli ne ensimmäisiä. Ja tuo... Mikä X-limiittiköhän se oli mulla? Joku X se on. Kato, siinä on mönkiä. Joku Odes. Odes. 650. 60 raktori. Joo, nyt löytyy tämmösiä. Mukavia vehkeitä. Joo, hyvä kysymys. Se on kohderi. Sitten löytyy Solis. 29 000. Joo. On se tämmönen, sitten olisi Aaro paikalla. Tämmönen avomalli. On se tämmönen niin kovaa peli. Kupoutahan minun mieli tekisi vielä. Siinä on muuten järvipelastajat vai mikä tämä on Kuopio. Joku pelastusjuttuhan tämä on. Siihen on kyllä uusittu moottorit. 200-300 näkyy olevan siinä. Käydään kahtossa, päästäänkö sisään. Joo. Nyt ollaan täällä pelastusvennessä. Täällä on tietokoneetta ja vaikka sun mitään. Tää on mikäpähän liian. Hyvä, sitä on ajella. On mahtavia peliä. Siellä on nappulata kuin lentokoneessa. Joo, nyt löytyi mielenkiintoinen vene. Öljyn keräysjuttu on tässä. Tässä on tämmönen siipi, mikä ohjaa sitä öljyä sieltä, jos keräättää. Ja se tänne harjaan ohjaantuu sitten kulma. Tämä harja pyörii. Ja se mennään sitten tuonne. Mennään toiselta puolen, kun eteltä nähdään. Kutsaan pienen vinkkiä, niin se mennään sitten tänne valluun. Ja tämä immö sen tuonne venneessä. Tai tuonne säkkilöihin. Tämä on pelastuslaitoksen. Siinä on sukelluspukua. Käyn vaan kahtomassa tätä venettä nyt täällä. Siinä on hiioppia. Siinä on se pumppu näköjään. Tuommoisiin säkkilöisiin ottavat tuota niin ja puottavat järven kellumaan ja toinen vene nostaa niitä sitten. Nämä pystyvät varustamaan eri varusteilla sitten, eri tehtävää. Ja tämä on irrotettava, tämä käy monneen venneeseen tämä. Se on 15 minuuttia, kun tuo öljytorjuntakalusto otetaan pakettiaatosta. Niin on käteviä systeemiä nykyisin. Ei ole meillä enää paljon aikaa, pitää lähteä vielä kiertämään vähän. Siellä on poliisia. Niitä me ei lähdetä nyt ihastelemaan sen enempää. Ne on kalliita aina. Nyt pitää käydä vielä muutamia täällä kuvaamassa. Siinä on minivene. Onhan täällä pieniäkin. On mukavia. Mutta käyn vähän vielä kahtomassa. Onhan täällä mönkijöitäkin on tässä. Kuvataan nyt niitäkin vähän. Ei mitenkään esitin CF-motoja. 0% tarjouksella. Ja boostereita on siinä. Aika loppuu. Meidän pitää ihan kohta lähteä. Täällä ollaan kiireen vilikka. Lipperit ja valkkoni ja alumiinivenneitä. Ja näpsä on tuolla ja laitureita ja Volvo Penta on siellä. Siinä on jännä alumiinirunko. Siitä puuttuu pohja. Siinä on näköjään tuo runko nähtävillä. Näpsä soutuvenneitä ja näpsä 445. Laituri on siinä. Marinetek. Vahva laituri. On iso ponttonilaituri.
Messutarjous 3019 tiiliruohon leikkuri. Minä oon Husokin miehiä. Ja Honda. Onhan täällä Hondakin. Pitäähän se ottaa vielä Hondakin videolla. TRX 520. Voi että kun se on eurojaskassa, niin kyllähän minä tämmösen laittaisin. Tämän niin. Paljon olisi laitettavaa, kun olisi eurojaskassa. Kyllä se saisi mulle tulla oikeastaan. Mutta on, täällä on mennyt nyt 3 tuntia kohta. Nyt pitää lähteä kovasti, on kalalle jo kiinni. Tämän videon ne jätti varmaan ennen kalastusvideoa sitten, mutta kalavideokin tullut. Siellä on jotta harrasteosia ja laituria ja unikulma on siinä. Mutta joo, semmonen oli tämä messuosasto. Nyt minä lähden ehkä lakuostoon ja lähden kotiin päin. Minun puolesta tältä messuilta niin hyvää perjantai illan jatkoa sitten kun jäätte tämän videon. Ollaan kuulolla. Palataan uusilla videoilla. Morjensta.